No niin, tervetuloa kaikille tänne suunnistasujuvammin.fi-sivun Jukola-ennakkoon. Ja tehdään tästä tämmöinen tiivis, hyvä ennakko kaikille katsottavaksi. Ja asiantuntijaksi tänään ollaan saatu Jani Lakanen, tervetuloa mukaan. Kiitoksia ja tervehdys kaikille. Miten menee? No oikein mukavasti. Tässä on itselläkin vanhana miehenä. Dinosauruksena, niin kuin joku sanoo, niin vielä kovastikin Jukola mielessä ihan tosi mielellä. Ja lauantaina tulossa tuossa näyttökisa hokissa ja vielä koitan siellä vähän nuorempia niin jos ei nyt nokitella, niin ainakin haastaa. Haastaa vähintään pystyy aina. Kyllä. 2022 Lukkari Jukola. Tämä on 73. Jukolan viesti ja 44. Venlojen viesti. Ja tosiaan Mynämäessä 18.–19. kesäkuuta kilpailu käydään. Tähän alkuun voidaan katsoa vähän tuosta noita osuuspituuksia ja aika-arvioita. Niin tuossa näkyy ensin Venlojen viesti Venlojen viestin osalta. Eli siellä on tuosta lyhimmät osuudet on toi noin 6 kilsaa ja pisin käy sitten 9 kilometrissä. Et onko sinulla näistä jotain kommentoitavaa tai huomioita? No joo, siis Venloillakin toi kilometrivauhti on laskettu aika lailla vauhdikkaaksi ja se tietysti helposti saa semmoisen tunteen, että se on niinku helppoa, mutta maastohan on aika loivapiirteistä, vanha kartta, kun on 2,5 metrin käyrän välillä, niin se antaa vähän turhankin jyrkän kuvan niistä rinteistä ja mäistä, mutta että nimenomaan se varmaan on yksi tekijä, mutta veikkaan, että suunnistuksellisesti tulee ihan täyspainoinen kisa kyllä. Varmasti. Tuossa sitten vielä vastaavat miehiltä. Siinä toki erona se, että osa on, tai suuri osa näistä on myös pimeä tai hämärä osuuksia. Niin. Joo, ja miesten vauhtihan on tosiaan laskettu hyvin lähelle 5 minuutin kilsavauhtia. Ja kyllähän siellä niinku niitä vauhdikkaita pitkiä siirtymäpätkiä tulee. Ja varmasti aloitusosuudellakin niin 2-3 kilsan jälkeen tuntee juossensa kovaa ne, jotka siellä kärkipäässä yrittää pysyä. Kyllä. Pimeähän alkaa siinä varmaan ykkösosuuden jossakin vähän ehkä ennen puolta väliä luulisin, että kyllä se lamppua tarvii. Niin, nyt kun ollaan Länsi-Suomessa, niin se pimeys tulee vähän viiveellä illalla, jos on kirkas ilta ja sitten taas toi aamuhämärä tuolla 4.–5. osuuden paikkeilla, niin saattaa vähän venähtää pidempään, kun aurinko nousee idästä, että vaikka, ja kun ollaan vielä kuitenkin kohtalaisen etelässäkin, niin se on kuitenkin se Länsi-Suomen ja Itä-Suomen ero ihan merkittävä siinä. Jep, mennään vaan sitten seuraavaan. Kartta, tuttuun tapaan 10 000 kartta Jukolassa. Käyräväli on 5 metriä, ja niin kuin sä tuossa jo vähän mainitsitkin, niin edellisessä, tai tuossa vanhassa kartassa on se 2,5 metrin käyräväli, niin se hiukan tulee olemaan erinäköinen, mitä toi vanha, ainakin niin sitten käyräkuvauksen osalta. Kyllä, ja nimenomaan tuossahan tulee semmoinen hyvin jylhä tunnelma vanhaa karttaa, kun katsoo, niin noista mäistä, mutta se, että kun siitä lähtee tavallaan se puolet niin kuin käyrästä pois, toki siellä niitä apukäyriä muotojen kuvaamiseen, niin on varmaan käytetty kuitenkin jonkun verran, mutta silti niin kuin noi missä käyrää on tiheesti, niin se antaa ehkä pikkasen väärää mielikuvaa siitä maastojyrkkyydestä, mitä se todellisuudessa sitten tulee olemaan. Yes. Eli edellinen kilpailu siis tuolla maastossa käytiin 2010 toi SM-yö, ja siitäkin toi vanha kartta on olemassa, että jos haluaa katsoa vähän parempilaatuista karttaa, mitä kilpailusivuilta löytyy, niin tuolta tulospalvelu GPS-sivuilta löytyy noi vanhat GPS-seurannat, sieltä voi myös katsoa, että minkälaisia reitinvalintaratkaisuja yöllä on tehty 2010. Kyllä, ja
itsellä ei siitä ole muistikuvaa, en muistaakseni ollut ollenkaan tuossa SMYssä mukana silloin, mutta tosiaan niin toi alue, mikä tuossa nyt on kuvattuna, niin on kyllä yksi mielenkiintoisimmista alueista tässä kisamaastossa. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo, mennään eteenpäin. No, et voi sitten omalla ajalla katsoa, jos haluaa syventyä tarkemmin tuohon seurantaan. Kilpailukeskuksen sijaintihan on kaikilla tässä vaiheessa tiedossa, että se on toi Mynämäen urheilukeskus. Sieltä löytyy toi vasemmalla lakulmassa näkyvä YouTube-video, drone-kuvaa, mistä pystyy katsoa vähän, että minkä näköinen se paikka on. Ja sitten tuossa oikealla on toi kilpailukeskuskartta. Siitä vähän myös pystyy hahmottaa sitä, että missä niin kun rasteja ei voi olla, kun tuossa menee tuota teltta-aluetta tuossa, toi männistö. Tästä, niin en tiedä, onko sinulla tähän jotain? No joo, siis joo, toi kisa-alue sillä lailla tietysti rajaa sitä pienemmäksi sitä väylää, mistä lähdetään ja tullaan sitten, että se on ehkä semmoinen olennainen huomio tuossa. Jep. Sitten viimeiset rastitkin on saatu jo tänne kilpailusivuille, eli aika tuttuun tapaan, niin kaksi eri viimeistä rastia löytyy, toi 120 ja sitten toi 333, eli aidan pää ja sitten toi erikoiskohde, joka on semmoinen Jukola-merkki, tuosta ainakin mitä nyt viikoista rasteista kannattaa muistaa, niin että käy katsomassa, tai katsoo tästä ensin, mikä kumpi niistä itsellä on, ja sitten käy vielä kisapaikalla katsomassa ne, niin ei sitten ainakaan lopussa tule tehtyä mitään turhia virheitä. Joo, siinä on tuommoinen kiva logiikka, että lukuun ottamatta Venlojen kolmatta osuutta, niin toi 120, mikä on parillinen luku, niin ne on Jukolassa noin parilliset osuudet. Sitten toki sit Venloilla menee vähän eri lailla. Joo, ja käytännössä joka toinen osuus myös Jukolassa menee niin kuin aina eri viimeiselle. Kyllä. No sitten itse kilpailumaasto. Sehän on aika tyypillistä sellainen varsinais suomalaista maastoa. Ja tämä on vielä semmoinen, kun tuo on tosi iso maastoalue, niin se on monipuolinen ja paljon löytyy rikkonaisuutta, jota sinne tekee just polut ja pellot ja hakkuuaukot, sieltä löytyy tiheikköjä, sitten on näitä soranottoalueita ja sitten vielä osaltaan varsinkin siinä urheilukeskuksen lähellä on sitä ulkoilualuetta, missä on paljon kaiken näköistä polkua ja siellä on kyllä liikuttu metsässä pyörällä, juosten, kävellen. Eli osa myöskin niistä poluista on sitten vähän jopa kivikkoisiakin saattaa olla. Ja sitten ylipäätään se maasto on niin kuin vähän sen mukaan vaihtelee, että osa siitä on tosi laakeeta avokallioa, mutta sitten siellä väleissä on myös sitä sekametsätyyppisempää, mikä on vähän peitteisempää. Ja sitten sieltä kallioiden reunoilta löytyy sitten ne jyrkemmät. Ja se vaatii vähän enemmän tarkkuutta myös suunnistukseen, että sieltä jyrkemmiltä alueilta sitten oikeasta välistä löytyy aina sitten rasti. Ja muutamia myös suojeltuja maaston kohteita löytyy. Ja kivet. Niitä on paljon rinteissä ja maastossa ylipäänsä kiviä löytyy paljon. Kyllä, maasto on ilmeisesti semmoista, ja valkoisillakin alueilla saattaa olla semmoista peruskivistä pohjaa, vaikka se muuten on sitten ihan vauhdikasta edetä ja kohtuu kova pohjasta, mutta varmaan hyvin eri kokoisiakin kiviä löytyy, että isot kivet saattaa olla aikamoisia järkäleitä. Joo, ja sitten tuossa, kun me ollaan tehty tuohon suunnista sojoomi.fi-sivuille myös noita maastoanalyysejä, että ollaan käyty siellä metsässä juoksemassa, niin siellä myöskin ne louhikot on aika semmoisia, saattaa olla aika isojakin ja teräväreunaisia, ja joissakin rinteissä voi olla hankalaa välillä hahmottaa sitä, että missä kohtaa menee kalliota ja louhikkoa ja pistekumparetta, mutta se tulee olemaan kyllä hienoa. Kannattaa myös käydä katsomassa ne maastoanalyysit meidän sivuilta. Kyllä. Voidaan katsoa sitten vaikka noita maastokuvia, että miten siinä näkyy nämä eri piirteet.
Tuosta nyt tuo isoin kuva mun mielestä, toi on vähän tuommoinen leveämpi polku. Niin tota, siinäkin vähän näkyy tota kivisyyttä. Kyllä. Kuva otettu syksyllä, kun lehdet on just pudonnut. Joo, kyllä. No kivet erottuu vähän paremmin nyt tähän vuoden aikaan. Jep, sit tuossa näkyy vähän tota tuommoista rinnettä, missä on vähän kaatunut puitakin sinne sun tänne. Ja... Mut kyllä tässä, no ei tuosta kuvasta välttämättä, mutta näkyvyys tuossakin rinnealueella silti näyttää olevan aika hyvä. Että ei ole mitään ihan kovin peitteistä. Joo, varmaan ne just ne vähän jyrkkäpiirteisemmät ja semmoiset niin sanotut röpelöisemmät alueet, niin niissä sitten helposti se näkyvyyskin häviää äkkiä hetkeksi, vaikka aina sitten sieltä päältä onkin hyvä näkyvyys. Kyllä. Ja sitten tämä kolmas kuva tässä on varmaan sitä vähän enemmän mäen päältä, kun nuo muodot on aika paljon pyöreämpiä. Niin... Tai toi saattaa olla just semmoista aika tasastakin aluetta. Musta tuntuu ainakin, että se voisi olla. Kyllä. Siinä on joku tuommoinen notkelma pieni välissä, joka tota, ei ole välttämättä ihan ylipättävä ainakaan kaikista kohdista. Joo, kyllä. Näitä kuviahan tosiaan täällä riittää, että niitä voi tosiaan kisasivuilta katsoa ihan sitten rauhassa vielä, vaikka näissä nyt resoluutio ei kovinkaan kehuttava olekaan. Sitten löytyy tosiaan, tässä näkyy noita avokallioalueita, aika tasaisiakin osa niistä on. Että tuommoisessakin se rastinotto sieltä rinteestä, niin jos tuossa päällä ei ole kauheasti mitään luettavaa, niin se voi muuttua aika haasteelliseksi. Niin, kyllä. Ainakin yöllä. Joo, parhaimmillaan tietysti just tuo kulkukelpoisuus on sit tosi hyvä niitä ihan tasaisen harmaita, missä ei käydään on, niin siellä pystyy hetkellisesti luukuttamaan kovaa. Jep, oliko tuossa seuraavassa sitten vielä, tuossa ainakin näkyy tuota kivikkoa tosi, onko tämäkin jotain polkua vai? Niin, se just näyttää tuommoiselta, ehkä, ei ehkä polulta kuitenkaan. Niin, ei se ehkä ole polkua kuitenkaan. Aukeampi maaston osa, missä näkyy, vaan sitten just sillä, että tuo pohja on siinä, niin tuo just tuommoinen valkoinen alue, tasainenkin alue kartalla, niin saattaa olla tuommoista aika kivistä pohjaa, että ei niin miellyttävää juosta ja ei ole sillä helppo lukea juostessa karttaa. Jep. Tuossa vasemmalla, niin toi taitaa olla, niin tuossa on tuo avokallio, ja sitten tässä näkyy, toi varmaan suolla merkitty toi, tai se näyttäisi siltä, että se voisi olla suo. Kyllä se voisi olla, joo. Toki tota, ihan varmaan ei pysty sanoa, mutta... Ei ihan varma, joo. Mutta kyllä se ainakin sopisi olemaan. Sitten tästä alhaalta, tässä on ehkä vähän vaikea sanoa, että onko toi sitten ihan iso kivi, vai onko toi... Kivi tai jyrkänne kivi, niin. Se voisi olla kivenlohkari. Tuossa näyttää sillä, että tuossa justi on semmoista vähän loivempaa rinnettä, jossa on ihan hyvä vauhdikas juostakin varmaan. Ja kyllä. Samoin kuin siinä vasemmalla alhaalla olevassa kuvassa, niin on tuota kivaa viistokallioa. Kyllä noita kallioita pitkin on ihan hyvä, ja niitä voi käyttää reitinvalinnoissa apuna joka tapauksessa. Et niiden reunamilliset kuitenkin voi mennä jotain vähän peitteisempää aluetta, niin noita kannattaa kyllä sitten käyttää apuna. Kyllä. Jep, mennään sitten vaan seuraavaan. Niin näitä kuviahan riittää tosiaan vieläkin, että tuossa näkyy sitten ihan tuommoinen kivikko, ja jopa vähän tuommoinen, onko toi vaan jäkälää? Kyllä siinä kyllä jonkinlaista kivipohjaa on, toki varmaan jäkälää niiden kivien päällä, mutta ei ole missään nimessä tasasta kallioa. Mutta sitten tuolla vasemmalla alhaalla näkyy, että on siellä jossain polullakin ihan tota, tasainen, kyllä. Tasasta hyvää polkuakin. Ja sitten tuossa keskellä alhaalla on ehkä yksi mielenkiintoisimpia kuvia, että sitten tuommoinen kallioalue, missä on vähän peitteisempää, nuorempaa tota, männikköä siinä ja puustoa muutenkin, niin tota, äkkiä varsinkin hämärässä, niin vaativia maastonkohtia noi tuommoiset. Joo, kyllä, niin on. Ja sitten viimeisessä kuvassa vielä ihan tuommoinen selkeä jyrkänne.
jyrkänne paikka siihen. Tosiaan niin kuin mainittu tuossa aikaisemmin jo, niin 2010 oli se edellinen kartta, niin ainakin noista ilmakuvista tarkasteltuna niin uusia avoimia aukkoja sinne on tullut. Ja me ollaan merkitty ne sitten karttaa tuommoisella vaaleanpunaisella reunuksella, että voisit katsoa, että mistä niitä mahdollisesti löytyy. Ja sen voi myös katsoa tuolta meidän nettisivuilta sen kartan sieltä analyyseistä. Tuossa nyt ei varmaan, vai oletko itse katsellut noita jotain muita karttakuvia näistä? No en ole itse vielä kovin tarkkaan katsellut ja toisaalta sitten taas tuossa nyt tietysti pystyy niitä hahmottelemaan vähän niitä väyliä ja sitten taas toisaalta TV-rasteja saatetaan niin kuin kuitenkin hyödyntää noilla avoimilla, että mistä tullaan noista hyvistä maastonkohdista, missä hajontarasteja on mukava laittaa, niin sitten tullaan sieltä aukon reunaan, mistä pystyy vähän pidempään kuvata. Joo, kyllä kuvata, niitä niin aikaisemmin on käytetty, joo. Joo, kyllä, että se on tietyllä tavalla semmoinen helppo ratkaisu, sit pystytään vähän pidempään suunnistajia kuvaamaan, mutta en ole itse sillä suunnistuksen kannalta niin hirveän kiinnostunut siitä, että missä tarkalleen ottaen on minkäkinlaista maaston osaa. Toki sitten justiin ne sellaiset vanhemmat taimikkoalueet, jotka on muuttunut ihan täyspainoisiksi peitteisiksi suunnistusalueiksi jo, vanhat hakkuut, hyvin vanhat, niin ne on tietysti mielenkiintoisia alueita sitten, että koska ne on sitten, kun siellä se näkyvyys yhtäkkiä onkin vaan se alle 20 metriä, niin siellä niitä vaativia hetkiä sitten on, mutta kyllä ne yleensä aika kivasti näkee sitten kisakartasta. Juu, niin näkee, ei niitä nyt tässä vaiheessa tarvikaan sen tarkemmin välttämättä katsellakaan. Sitten mitä nyt noista radoista spekulaatiota, niin ainakin kun K-piste, no se nyt ei välttämättä ole just tuossa, mihin se on tässä piirretty, mutta ainakin tuossa juostaan tuon vesitornin vierestä K-pisteelle juostaa ainakin, se on varma, niin kyllä jossain tuossa aika lähellä, mihin se on nyt merkattu, niin K-piste todennäköisesti tulee olemaan, niin hyvin lähellä ollaan viimeisiä rasteja, niin letkoja todennäköisesti ei juoksuteta ristiin tuossa. Tai joo, se on aika niin kuin kapea kaikkinensa, että kun se tuosta hiekkakentän suunnasta tapahtuu se varsinainen lähtö niin kuin täältä näin, niin mennään niin kuin se menee niin kuin tavallaan tästä ristiin se lähtö tänne K-pisteelle, kun sitten sen jälkeen niin toi vaihto ja maali tai loppuviitotus, niin ne on aika tuossa kapealla väylällä sitten kun toi aloitusosuus on. Aloitusosuudet on hoidettu. Kyllä. Toki ikinä ei tiedä täysin, että mitä sieltä tulee, ja se toki kuuluu tähän lajiin, että ei pidäkään tietää. Kyllä. Eli sitten yksi maaston osa, mikä on aika varma tosiaan, että sitä tullaan käyttämään suurimmalla osalla osuuksilla. Varmaan melkein kaikki osuudet menee tuosta avokallioluolta jollain tavalla. Ja varmasti myös mehevät hajonnat tulee olemaan tuolla. Kyllä. Joo, toi on niin kuin alueena kuitenkin niin kuin sanotaan isoin tuommoinen niin kuin yhtenäisempi alue. Toki tuossakin on polkua ja toi yksi tuommoinen metsäautotie tuossa koodin 60 alla menee tuossa rikkoa tuon ekan alueen. Mutta siinä saa kuitenkin useamman semmoisen välin justiin hajonnoille, joissa porukka voi vähän mennä ristiin ja toiselle hajonnalle menevä sitten porukka niin vetää puoleensa niin sanotusti. Ja sillä lailla suunnan kanssa saa olla skarppina ja että tekee sitä omaa työtä sitten. Joo, tuossa kyllä toki, tuossahan näkyy paljon tämmöisiä pieniä polkuja ja muita, että
varmasti siellä on myös semmoisiakin kohtia, mistä saattaa näyttää polulta, mutta ei kyllä kartassa sitten ole. Että kyllä, näin varmasti sekin on. Että, sekin on tuommoisella alueella paha. Kyllä, kyllä. Mutta tosiaan just jos tuota aluetta muuten ajattelee, niin et ole tehnyt ihan hirveän tai ottanut pahisrastipisteitä tuohon, että varmaan tuolta toi 6-1 tietysti on jo vähän sellainen, että se on jo Jukolan niin kuin rastipisteenä just varmasti semmoinen niin kuin aika tiukka, että noi varmaan yritetään välttää kuitenkin, ettei ihan reunoille noihin jyrkimpiin jyrkänteisiin mennä, että ei varmaan. Se vaativuus tulee sitten muualta. Jep. Sitten sieltä löytyy myös tämäkin siitä länsipuolelta. Aika lopussa todennäköisesti tullaan käyttämään tuota aluetta. Ja saattaa olla hänet toisiksi viimeiset rastit ja sinne jotkut kivat hajonnat. Ja toihan on vielä maastoalueena vähän vielä erilaista, mitä siihen mennessä radalla todennäköisesti on tullut vastaan. Että vähän tuommoista suppamuotoa, että käyräkuvausta molempiin suuntiin. Niin. Joo, kyllä. Tämä on niin kuin erikoinen alue niin kuin tässä maastotyypissä. Ja ne, jotka 2010 SM-yössä oli, niin muistelivat, että se on ihan tiukkaa suunnistuksellisesti. Että siinä on aika paljon sitä suppaharjainen muotoa, joka vähän yllättää, että noi saattaa olla ihan hyvä käydä huolellisesti läpi etukäteen, että miten nuo isommat muodot tuossa menee, että mitkä on alaspäin ja mitkä ylöspäin. Että 1-2 rastia niin per osuus, niin saadaan vähän hälvälän tyyppistäkin. Niin, kyllä tuossa ehkä vähän voi mielikuvaa piirtää päähän, että just siitä, että minkä näköinen se voisi olla sitten se muoto. Varsinkin, kun lopussa voi olla, että vauhti vielä kiihtyy. Niin. Kyllä, mutta ihan varmasti tulee vähän mieleen toi Jämsän Jukola 2013, niin siinähän oli semmoinen tavallaan vähän erikoinen semmoinen hiekkamonttu, vanha hiekkamonttu-tyyppinen alue siinä osuuksien loppupuolella, jossa oli vielä tiukat hajonnat, vaikka periaatteessa kohtuu helppo alue, mutta niin erityyppistä maastoa ja suunnistusta, että siinä aika monella myös mullakin oli niin kuin pikkasen hankaluuksia ja sitten en ollut siinä, niin tuli yksi kuuden osuuden, oman osuuden suurimpia virheitä sitten siinä kohtaa tehtyä, mutta että vähän tulee mieleen tosiaan se. Niin, eipä siinä varmaan muuta vinkkiä ole kuin, että huomioi sen, että se saattaa vaatia vähän erinäköistä kartan lukua vaan sitten. Sillä siitä varmaan selviää ihan hyvin. Joo, siis kyllä justiin se, että kun tulee tuolle alueelle, niin ehkä semmoinen niin kuin huolellisuus on paikallaan, että kun ei tavallaan välttämättä se olennainen näykään sitten niin kuin ylöspäin, niin kuin tuossa kalliomaastossa tyypillisesti näkyy, niin sitten täytyy löytää niitä muita keinoja, miten rastin lähelle tulee ja oikeastaan se on nimenomaan sitä ennakointia sitten kartalta, että miten se rasti sijaitsee ja miltä puolelta siihen sitten kannattaa tulla. Ja samahan se tietysti pätee kuitenkin kuin siellä kallioillakin, että tavallaan niiden niin kuin muotojen suunnassa eteneminen on niin kuin se paras ratkaisu, että poikittain niin kuin ei kannata välttämättä mennä, jos ei ole ihan pakko. Onkohan tämä tie muuten käytössä, mikä tuossa menee tuossa? No, luulen, että kun siellä oli kilpailuohjeessa mainittu, että on tie, johon on merkattu niin kuin ihan nauha siihen tien reunalle, niin se voisi olla kyllä just toi tie. Se voi olla, joo. Et se on ihan täysin kielletty, että siihen ei saa tielle edes tien reunalle mennä. Et se on nauhoitettu sinne metsän puolelle. Joo, se jää kans nähtäväksi, että onko se sitten just kyllä tämä. Mutta se voi olla kyllä, että se on toi. Jep, mä malliratoja, niin varmaan omatkin seurat piirtänyt paljon, mutta myös me tarjotaan
omanlaisensa malliradat, nekin pystyy käydä katsomassa tuolta sitten ennakkomateriaaleista, niin ja just vähän eri pituisia, niin voisit käydä katsoa, että minkä pituinen esimerkiksi se oma rata on, että miten se mahdollisesti ainakin voisi mennä, vaikka ei tietenkään ei täsmälleen mene näin, mutta kyllä niistä ainakin vähän suuntaa antaa sitten, että miten kauas se oma rata voi mennä. Kyllä, juurikin näin, ja tosiaan niin aina niin neljännellä ja viidennellä osuudella kuitenkin haetaan vähän semmoista keskimatkan tyyppistä suunnistusta, että pikkasen vähemmän pitkiä välejä ja enemmän ehkä sitten haetaan niillä lyhyillä poikittaisilla väleillä sitä vaativuutta ja reitin valintaakin myös sinne lyhyemmillekin rastiväleille. Kyllä. Me voitaisiin ruveta ehkä katsomaan sitä karttaa sitten ainakin jonkin verran. Tässä nyt näkyy muutamia rastipisteitä, mitä mä oon piirtänyt tänne, mutta sillä nyt ei sinänsä ole väliä. Maastoalueenahan tämä on aika iso. Pisimmät radat tulee kyllä käymään täällä varmaan ihan eteläpäässäkin tota karttaa. Tai pakostikin, ellei se mene ihan ihmeellisesti ristiin ja rastiin. Tulee käymään kyllä tuolla ihan etelässä asti. Kyllä, ja kyllä se oletusarvo on tosiaan, että voi olla toki niin kuin, jos ajatellaan nyt ensinnäkin niiden kolmen ekan osuuden niitä ykkösen hajontoja, toki tässäkin on niin kuin ihan täys mahdollisuus sille, kun tämä alku on joka tapauksessa juoksupainotteista, että olisi taas samanlainen kuin oli 13 vuotta sitten Mikkeli-Jukolassa 4 kilometrin rastiväli ykköselle, ja se olikin putki. Joo. Aloitusosuudella, että semmoinenkin on mahdollista jos on koettu, että ei saada mielekkäästi niin kuin tasaväkisiä hajontoja, mutta just toi niin kuin ton ampumaradan eteläpuolinen alue, missä on toi linja, aukkojen linja, niin missä on noin rastit 81, 92, 91, niin siellä voisi periaatteessa olla ykköset, ja saattaisi olla esimerkiksi, että toi tie on kuitenkin kielletty sitten siinä pohjoispuolella. Joo, jos ne siellä on, niin kyllä toi on varmaan kielletty. Niin, mutta sitten jos ei rastit ole niin kuin siinä, niin on aika isokin mahdollisuus, että ne on ihan sitten tuolla isommalla kallioalueella, tuolla nyt mikä jää tuohon, no just missä on noi 85, 41, 39 rastit, että kyllä se voi hakea ihan sinne asti. Kyllä joo. Siinä on niin kuin paljon eri vaihtoehtoja. Et jos me otetaan siitä vaikka, milläköhän radalla mulla meni se sinne asti. No tossa esimerkiksi olisi. Tässä on nyt jo niin pitkä rastiväli, että tosta ei saa varmaan mitään selvää enää tosta ruudulta. Mutta jos sä lähtisit purkamaan vaikka tuommoista rastiväliä, niin toi nyt tietenkin nyt tässä valitettavasti nyt on väärinpäin, mutta niin, no siis ylipäätänsä justiin tavallaan niin tämä niin polku kaikkinensa täältä tähän linjalle, ja sitten tavallaan tämäkin jatke niin tänne pellolle asti, niin tämähän niin tavallaan tarjoaa semmoisen niin aika niin suoraviivaisen niin nojattavan vaihtoehdon, ennen kuin sitten tulee tämä poikittainen rinne tuossa vastaan. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan niin kuin tätä vaihtoehtoa niin kuin tänne ja tältä puolelta sitten, että mistä täältä nyt sitten niin kuin lähteekään, niin se on niin kuin ihan täysin varteen otettava ja vähän makuasia, että kummin päin sitten, että jos ajatellaan vaikka niin kuin yhtyisi tohon ja täältä sitten yhtyisi tohon samaan niin kohtaan, niin se on niin kuin yksi semmoinen selkeä vaihtoehto. Sitten taas kun on täällä mäen takana rasti, niin sitten taas täältä voisi niin kuin olla myös vaihtoehto, niin mennä täältä sitten. Täältä tullaan sitten aika suoraviivaisesti tonne, että jos ei rasti ole sitten tällä alueella täällä. Toi alue sitten on taas niin kuin ohjaa sitten helpommin tolle niin kuin oikeanpuolemaiselle valinnalle, jos katsotaan rastiväliviivan suuntaan. Niin.
Mutta että tuossa niin. Lähinnä justiin se kokonaiskuva aika noin nopeasti, mitä itse tuolta väliltä niin kuin hahmotan. Sitten tuossa toki menee tuo yksi polku vielä tuota linjaakin pitkin, mutta siinä toki sitten ehkä vaihtuu sitten. No en tiedä, olisiko... Joo, ihan varten otettava toki, just kun se menee. Tässä on varmaan vähän enemmän sit semmoista ylös-alas menoa. Niin on joo, että... siltä se näyttää joo. Mutta ihan varten otettava vaihtoehto sekin. Tuossa varmaan sama, mikä aina on pitkällä välillä, että sitten kun jonkun hyvän reitin sieltä keksii, niin toteuttaa sen mahdollisimman sujuvasti sitten. Kyllä se just näin on, ja tässä maastossa niin oikeastaan niin se, mitä itse ajattelisin, niin just sitä semmoista tavallaan niin kuin niitä jyrkimpiä kohtia, kun lähtee vähän niin kuin karsimaan pois, niin sitten se selkiyttää, ja sitten tietysti niin kuin ei tarkoituksellisesti kannata hirveästi, missä vähänkin on vaaleanvihreitä, niin mennä niille alueille, jos ei ole ihan pakko, että kyllähän se kuitenkin niin kuin on aina sitten selkeämmin hidastavaa. Joo. Et no ykkösasteen nyt toki voi spekuloida, että missä ne on, ja nyt periaatteessa nyt voi olla ihan missä vaan. Joka tapauksessa alus jotain näitä polkuja tullaan siinä hyödyntämään varmasti. Ja. Kyllä. Se on sen verran kapea justiin toi lähtöalue, ettei se tarjoa hirveän paljon niin kuin sitä vaihtoehtoa, mistä mennään. Katsotaanko, niin, mistä sä luet, että me seuraavaksi keksitään joku hyvä rastiväli. Joo, tosiaan toi nelos- ja vitososuus käy varmaan justiin tuossa, että tulee just tuolta Inkiöpellon pohjoispuolelta. Joo. Sitten, tai sen niin kuin, joko sen pellon kautta tai sen sieltä länsipuolelta, niin sitten justiin tuonne alueelle, missä on noin 5-6 ja 5-7, ja sehän on aika mielenkiintoinen alue laittaa. Joo. Neljän hajonta siihen, koska siinä tullaan joka tapauksessa sille alueelle vähän niin kuin kyllä. Samoista paikoista, ja sitten jollekin hajannalle ehkä kannattaa mennä suoraviivaisemmin sen peitteisen alueen läpi. Et jos vaikka nyt tultaisiin niin kuin täältä näin, niin ja sitten niin kuin periaatteessa 5-6 voisi ihan suoraan tuosta niin kuin lähteä hakemaan, niin sitten taas eri hajonnoille tänne mahdollisesti, niin mennään tuolta puolelta ja sitten taas täältä puolelta. Siinä kuitenkin tarjotaan sitten se mahdollisuus, että menee niin kuin jonkun toisen mukana helposti sitten. Niin tuossa kohdassa voisi olla ihan 4 rastia sitten, että sehän on tällä hetkellä siitä. Se voisi olla just yksi semmoinen kohta, missä on niin kuin 4 hajontaa. Että. Tonne vähän lisää rastipisteitä tänne jonnekin. Sitten tietysti tonne. Se, että jos niin kuin ajatellaan niin, että 6 ja 7 osuus tulee niin kuin samaan, niin sitten voisi ajatella, että tässä on joku yhteinen rasti, että ne tulee täältä 5-5 suunnalta. Tuohon niin kuin, vaikka tuohon kalliolle, tuon 5-6 niin kuin itäpuolelle. Joo. Siis tänne. Sinne alueelle. Ja sitten tuolta, just tuolta, mistä äsken sanoin, niin tulee ne 4- ja 5-osuudet. Ja sitten siitä lähtee se 4 hajonta. Se on, joo, niin se on ihan totta. Mahdollisuutena. Ihan totta. Sitten tulee toki tämä jo mainittukin alue, että miten siellä sitten omat hajonnat otetaan. Kyllä, et uskoisin justiin, että sitä on aika maksimaalisesti hyödynnetty, varsinkin Jukolan niin kuin 4-5-6-7 osuudella just sillä lailla, että ne 4 hajontaa menee kivasti siellä ristiin. Ja saattaa jopa käydä vähän niin kuin yhteiselläkin rastilla ja sitten heti vielä joo. Uusi. Joo. Onko sulla siitä mitään näkemystä, että meneekö nämä yleensä niin kuin, että kaikki radat kiertää samaan suuntaan tämän alueen, vai voiko sieltä tulla joku osuus vähän niin kuin ristiin tavallaan tai vastapäivää? Ja varmasti sitä just yritetään, sitä maastonkäyttöä, joka Jukolassa niin kuin maksimoida sillä lailla, ettei mentäisi niin kuin väkisin niin kuin samoja uria
että Venloilla menisi eri päin ja Jukolla sitten vähän eri tavoin. Ja sitten just se kanssa, että kolme ekaa osuutta niin voi mennä kohtuullisesti eri tavalla. Toki tämä on semmoinen perusolettamus, että kolme ekaa osuutta ja sitten neljä vikaa osuutta on niin kuin tavallaan hajontoja keskenään. Ja useinhan se neljäs osuus on sen takia monesti semmoinen teknisesti jopa haastavin osuus siinä mielessä, että kun siellä on usein se neljän hajonta ja ne rastipisteet on niin kuin suunniteltu vähän niin kuin päiväosuudelle, ja sitten jos siellä mennään vielä ihan hämärässä, jopa pimeässä se, niin ensimmäiset joukkueet sinne juu, ainakin alkuun kyllä. Niin, neljän hajonnoille, niin siellä sitten usein niin kuin on nähty niitä jopa viestin isoimpia virheitä, mutta maasto tarjoaa monenlaisia mahdollisuuksia, ja sitten ne on aina ne kielletyt alueet, jotka sitä sitten joka tapauksessa rajaa, että mistä voidaan mennä, mitä maaston mahdollisesti ei saada hyödyntää erilaisten luonnonsuojelukohteiden takia vaikkapa. Ja kyllähän se on mahdollista myös, että jos tästä pellon pohjoispuolelta lähdetään jonnekin, niin josta on kielletty kokonaan, niin riippuen mitä rasteja täällä sitten on, niin se pitää kuitenkin kiertää sitten jommalta kummalta puolelta. Kyllä. Se on yksi mahdollisuus. Tai sitten siinä on taas justiin niin kuin TV-rasti siinä pellolla, niin se on kanssa se toinen vaihtoehto. Niin, kyllä. Riippuu vähän maanomistajasta varmaan, että mitä. Kyllä. Sitten Venlois välttämättä ei tästä hirveästi etelänpäin enää mennä, että se on sitten vaan Jukolan viestissä nämä oikein eteläiset alueet. Kyllä, ja sehän tässä just tulee, että minkä takia tavallaan ne toinenkin osuus on sen 11,5 kilsaa, niin se ei muuten niin kuin pääsisi tavallaan tonne, että se on niin kuin ikään kuin se minimivaatimus sen osuuspituudelle, että se pääsee sitten käväseen vielä tuolla eteläpuolella niin sanotusti vähän ton siirtymäalueen yli. Tämä näyttää ainakin toki tässä on se 2,5, mutta tämä näyttää ainakin siltä, että täällä aika paljon sit nousuakin tarjolla. Ja toi alue varsinkin, missä noin 5152 koodit on, niin joo. Se muistuttaa sitten justiin niin kuin enemmän sitä tuon maaston eteläpuolella olevaa sitä viime syksyn oravatonnin maastoa justiin, mikä oli, mihin tämä Jukola-alue just rajautui. Niin siellä oli just sitä vähän vaihtelevampaa tuommoista, että suot ja kalliot niin kuin vaihtelee ja ne yleisesti ottaen siinä maastossa, niin ne suon ja kallion rajat oli niin kuin aina jonkunlaisen uran sisältäviä tavallaan, että niistä ne oli niin kuin hyviä juosta. Toki tietysti kaikki tasaisen harmaat kalliot on niin aina hyviä juosta. On, juu. Sitten täällä vedetään tietynlaiset rastivälit ja kuviot, ja sitten sieltä palataan tuonne, mistä lyhkäisemmät osuudet menee. Et se sitten on myös mielenkiintoista nähdä, että miten nämä, tässäkin menee tieitä paljon tuonne, että minkälaisella kuviolla sinne sitten palataan. Et. Ja se kanssa, että onko haettu esimerkiksi kolmososuudelle niin pitkää rastiväliä. Niin, siinäkin on mahdollisuus, että joko mennessä tai sitten pohjoiseen päin tulee joku pidempi. Kyllä, pidempi sitten taas, mistä tarjotaan jotain. No tässä maastossa vähän on just se ongelma kanssa noilla pidemmillä rastiväleillä, että kyllä se menee sitten. Tietysti aina pidemmillä rastiväleillä on yleensä se mahdollisuus, että valitsee reitinvalinnan, jossa sitten monta kilometriä juostaan polkua ja tietä. Mutta varsinkin tässä maastossa se on niin kuin. Niin, kyllä. Jopa todennäköistä. Melko todennäköistä ainakin. Jep, ja sitten tämäkin, kun tämä on semmoinen kapea alue, niin jollain tavalla kaikki radat tästä menee. Niin kuin aluksi spekuloitu, niin tuolla maa todennäköisesti tullaan käymään. Kyllä. Siitä ei välttämättä tarvitse sen enempää enää katsoa. Ja sitten tässä pienellä kaistaleella ennen vikoja rasteja, niin
mikä sun näkemys siitä on, että nähdäänkö tuossa rasteja vai tota? Joo, no mun semmoinen oma veikkaus on, että siinä voisi just olla niin kuin Venlöä ja Jukolan niin kuin ankkuriosuuden pieni putki, sillä lailla kahden kolmen rastin niin kuin joo, putkipätkä tavallaan siinä, semmoinen pieni keskimatkan tyyppinen otatus siihen loppuun sitten, että joo. Mutta ei siinä välttämättä hirveästi kyllä rasteja ole. Mutta tuohon vielä voisi tuohon linjan eteläpuolelle, niin kuin ennen kuin mennään tuohon erikoiselle alueelle, niin just se alue, niin siinä ehkä justiin näkee, että siinä on varmaan tämän maastotyypin niin kuin hidaskulkusinta osiota, että varmasti. Noi on niin kuin jyrkkiä rinteitä, paljon kivisyyttä, ja sitten vielä väleissä on vanhalla kartalla ollut hakkuujätettä ja peitteisiä kohtia, jotka varmasti edelleenkin on jollain tavalla hitaita edetä, että lyhyelläkin välillä saadaan reitin valintaa ja toisaalta myös just sellainen alue, missä voi sitten vielä niin kuin ajatella, että kohta tässä ollaan maalissa, niin hermoilla isonkin virheen. Ja sitten kun siinä on paljon kun on niitä kiviä ja just näitä muita hidastavia tekijöitä, niin sitten se kartan lukukin voi olla haastavaa. Kyllä, just näin, että varmasti malttia tarvitaan siinä. Joo. Tätä nyt voisi varmaan tässä spekuloida tätä karttaa ihan niin kauan kuin haluaa vaan. Ja totta kai suosittelen, että jokainen katsoo ihan omassa rauhassa sen verran kuin haluaa toki. Juuri näin, että just se semmoinen, että tulee semmoinen itselle semmoinen sopivan luottavainen olo, mutta niin paljon ei kannata miettiä erilaisia vaihtoehtoja, että menee jo vähän solmuun siitä, mutta myös tärkeää aina just se, että ei lukitse niitä erilaisia tai semmoista niin kuin ajatusta siitä, että näin sen on pakko mennä ja rupeaa niin kuin ihan tarkalleen miettimään reitinvalintaa sitä kautta. Niin itse esimerkiksi silloin 2014 MM-kisassa Italiassa niin erehdyin tekemään niin kuin semmoisen pitkän reitinvalintavälin ja katsoin niin kuin vanhasta kartasta, että mistä se kannattaa mennä. Ja sitten se oli se pääterrasti kuitenkin, niin kuin, vaikka lähtörasti oli lähes se, mitä olin spekuloinut, niin se pääterrasti oli sen verran sivussa, että olin liikaa lukinnut sen vaihtoehdon, että tuolta se kannattaa mennä. Ja se olikin sitten pari minuuttia hitaampi se reitin valinta, että kun taas sitten onnistuneissa MM-kisoissa, pitkän matkan kisoissa, niin aina on siinä hetkessä tehnyt sen valinnan mielenrauhasta käsin ja sitten yleensä niin kuin tehnyt niitä hyviä valintoja pitkille väleille, että se on aina semmoinen niin kuin rauhoittumisen paikka se just ennen kuin tekee sen päätöksen niin pitkälle reitinvalintavälille. Ja jos on semmoinen olo, että ei oikein niin kuin tiedä, menisikö tuolta, menisikö täältä, niin ihan vaan niin kuin pysähtyy hetkeksi siihen ja ajattelee, että se 5 sekuntia, jopa 10kin, se kannattaa käyttää, että tulee semmoinen niin kuin vahva intuitio siitä, että toi on se mulle oikea valinta. Ja kyllä, ja toi pätee aivan varmasti sekä niin kuin harrastaja että myöskin huipputasolla, että se... Kyllä. Siinä voi hävitä niin paljon, jos lähtee sitten parimmin saihetaamalle reitin valinnalle. Se on just näin. Asti, että lähdet parissa sekunnissa, mutta otat 2 minuuttia takkiin kuin, jos sä katsot 10 sekkaa karttaa ja löydät sen paremman valinnan sieltä. Juuri näin. Pystyisikö sä heittämään nyt tähän loppuun vaikka pari semmoista tärkeitä vinkkiä tuohon tulevaan Jukolaan ja Venloihin? Että millä eväillä noista radoista tulee selviämään? No jos verrataan nyt vaikka viime vuoden Jukolaan, niin mitään erikoistahan ei ole sillä tavalla suunnistuksellisesti tiedossa, että ennen kaikkea niin kuin se, että ei kuitenkaan aliarvioi sitä Jukolan vaatimustasoa, että lähtee sillä ajatuksella, että varmasti tulee vaativia rastipisteitä olemaan ja tosiaan mahdollisuuksia tehdä hyviä reitinvalintoja, niin ennen kaikkea se semmoinen, että tiedostaa sen, että välillä voi juosta kovaa ja sitten välillä voi ihan rauhassa malttaa ottaa huolellisesti, että semmoista rajua rytmitystä on varmasti tiedossa ja sitten kun oikeassa hetkessä just malttaa mieleensä, niin siitä tulee hyvä kokonaisuus ja varmasti kuitenkin on niitä pätkiä, missä saa
juosta niin paljon kuin sielu sietää ja jalat käy vaan, että semmoinen niin kuin suunnistuksellisesti näkisin, ja sitten et ylipäätänsä semmoista niin kuin tavallaan, että itse niin kuin ajattelen, että se rohkeus suunnistaa Jukola on monelle harrastajalle tietysti sellainen, niin kuin, että moni siellä niin kuin saattaa olla epävarma just sen osalta, että ylipäätänsä löytyykö ne rastit, ja sitten taas huippujoukkueelle se monesti on se huippujoukkueiden viesti meille niin kuin tärkeimpiä kisoja vuodessa, ja itsellekin aina se tärkein, ja nykyään on enemmän viestijuoksia, niin voi sanoa, että onkin se tietyllä tavalla tärkein, niin kuin, missä haluaa onnistua tosi hyvin, niin että se ei muutu sellaiseksi tavallaan varovaiseksi ja niin kuin liialliseksi semmoiseksi varmisteluksi meneminen, vaan rohkeasti tekee sitä omaa suoritusta, mitä osaa tehdä, ja katsoo vaan huolellisesti ja sitten rohkeasti kunnolla toteuttaa sen, mitä on päättänyt. Siinä varmaan ne hyvät eväät. Joo, kyllä. Hyvältä kuulostaa. Tähän loppuun vielä, niin muistakaa käydä katsomassa ne maastoanalyysit, mitä meiltä löytyy verkkosivulta. Ja seuratkaa myös somessa meidän suunnittelusuomi.fi-kanavia ja seuratkaa Janiin myös. Missä sä eniten oot aktiivinen? Oot sä Twitterissä vai missä sä oot? Vähän vaihtelevasti. Kyllä mä oon Twitterissä ja Instagramissa. Ja Instagramin kautta enemmän nykyään laitan niinku Facebook-päivityksetkin. Että Twitterissä ja Instagramissa molemmissa on. No niin, käykää sieltä myös laittamassa Jani seurantaan, niin eikä siinä, hei, tsemppiä kaikille Venloihin ja Jukolaan. Ja... Kiitos paljon ja tsemppiä kaikille mun puolesta. No niin, loistavaa. Nähdään Jukolassa. Nautitaan Jukolan juhlasta. Kyllä.